Isover Facade on kosteusteknisesti vaativiin olosuhteisiin kehitetty tuulensuojapinnoitettu lämmöneриstyslevy ja sitä käytetään lämmöneristeenä sekä tuulen suojana. Fasaden asennus aloitetaan kiinnittämällä aloitusprofiili, joka suojaa eristeen alaosaa linnuilta ja jyrsijöiltä. Aloitusprofiili asennetaan vatupassin tai laaserin avulla suoraan linjaan ja se kiinnitetään takareunasta seinä- tai sokkelirakenteeseen. Profiilissa on valmiina esireijät, jotka helpottavat kiinnittämistä ja kiinnitys tulee tehdä vähintään joka toisesta kiinnitysreijästä. Ruuveina käytetään matalakantaisia ruuveja. Facade tuulensuojalevyjä löytyy eri paksuuksissa 30 millistä aina 100 milliin asti. Aloitusprofiilin leveys valitaan käytettävän tuulensuojalevyn mukaan. Levyt asennetaan aloitusprofiilin pohjauraan ja levyt voidaan asentaa joko vaaka- tai pystysuunnassa. Levyjen kiinnitys tehdään runkotolppiin omien kiinnikkeiden avulla. 30 ja 50 milliset tuulensuojalevyt kiinnitetään sivuttaissuunnassa jokaisen runkotolpan kohdalle K600 jaolla. Thermofix Plus kiinnikkeissä on oma ruuvi ja oma ruuvauskärki, jolla ne saadaan kiinnitettyä eristelevyn läpitte tiukasti runkotolppaan. Levyt ovat pitkiltä sivuilta pontattu, jonka ansiosta ne kiinnittyvät tiiviisti toisiinsa ja saumoista saadaan tiiviit. Tuulensuojapinta on hyvin vesihöyryä läpäisevä, joten se estää tuulen sekä sadeveden pääsemisen lämmöneriste-kerroksen sisälle. Isover Facade on leveydeltään 1200 milliä ja pituudeltaan 1800 milliä. Levyjen katkaisut ja kavennukset onnistuu kätevästi villaveitsellä. Facade toimii myös rakentamisen aikana sääsuojana ja se kestää UV-rasitusta 6 kuukauden ajan ilman lopullista ulkoverhouspintaa, menettämättä silti ominaisuuksiaan. Rakenteen tiiveys varmistetaan teippaamalla levyjen saumat Isover Facade Tape saumausteipillä. Saumojen teippaus tulee tehdä yhdessä tuulensuojalevyn asennuksen kanssa saman vuorokauden aikana. Teipin alin asennuslämpötila on -5 astetta, jolla varmistetaan teipin hyvä tarttuvuus. Asennuslämpötilan ollessa alle +5 astetta on teippiä painettava normaalia voimakkaammin riittävän tartunnan aikaan saamiseksi. Teippi on myös UV-testattu ja se saavuttaa parhaan tarttuvuutensa muutaman minuutin kuluttua asennuksesta.